meidän pitäisi ruveta tekee kuulkaa simmeiset ruokaa. Laitetaan näitä astioita tänne, että voidaan sitten niitä... Vittu kun tää on tällainen. Noin. Tossa on ihan puhtoinen lähiö, niin heitetään tää kalja tästä muualle. Tota meidän täytyy vähän hierasta puhtoseksi. Millä me saatais tää nyt puhtaaks? Ai ai, kyllä tää on nyt taas hankalaa. Pistetään tästä nyt. Noin se on. Se on nyt riittävän puhtoinen. Laitetaan toi käysille tosta. Täältä otetaan tällaista K-sikanauta jauhelihaa. Paistetaanpas tästä vähän jauhelihaa. Noin. Saadaan tästä. Mitäs täällä oli? Tästä otetaan. Nyt me tarvittais kyllä. Mistäs me löydettäis nyt tota? Otetaan tällainen. Se lähtee siihen päälle. Vittu, ne lihaliemet unohtu. No. Maistetaas miltä tää maistuu. Tää on hyvää. On hyvää. Nyt otetaan... Tähän sen vähän vettä. Hyvin on muuten nyt, missä täällä näkyy, vilkkuu koko aika valo. Kun täällä on nyt lähetykset päällä. Palvelimelta tulee kaikki. Otetaan toi toho. Tossa voitais nyt sitten vähän pienentää, kun meillä ei ole kuin tähän tilaan 16 amperinen sulake, niin sen takia täällä noi sulakkeet palaa, kun tota, mikä tossa oli joku hius. Vittu, mä vaihan tän veden vielä, saatana. Eipä toi nyt maailmaa kyllä kaataa. Maailmamme ei kaadu siihen, että on yksi hius, mutta nyt kun se siinä näkyy, niin on se syytä siitä vetästä syrjään. Sitten täällä piti jossain olla makarylliä. Missähän on makarylli? Tuon voisi melkein syödä tosta pois, se menee muuten pilalle. Kurkur! Missä se makarylli on? Minä nostin noin siellä ihan ylhäällä. Joo, kiitos. Kun en minä muistanut, missä se maka ylhäällä. Tuollahan ne on. Joo, kun on erivärinen pussi, kun mä ostan tätä. Eikö tää on, eikö kun tämähän on ihan
Tää on vähän erilaisessa pussissa, niin sen takia mä en sitä huomannut. Tää onkin pirkkamakaroonia, joo. Mä en tunnistanut, kato, kun toi ihan erivärisessä pussissa. Hei, onhan tämäkin, kato nyt itse, tämäkin on tummaa, mutta tämä on ihan vaalea pussi. Niin minä en nyt sitten... Mä laitan puolipussi, no meni vähän yli pussia nyt sitten. Sitten kun täällä kerran on tällaista herkkujen herkkoa. Otetaan tällaista lisäaineeton kirnuttu meijeri voi. Kärnat, meijeris mör utan tilsat sammen. Joo, se oli puhevika. Ja toi, tää toinen ensimmäiseksi luettu oli ihan oikeesti kerrottu. Otetaan tästä tällainen. Täällä on muuten yllättäen penan karva. Mä en ymmärrä, miksi ton penan karvat näkyy. Rontin karvoja on enemmän, mutta penan karvat näkyy paremmin. Sitten laitetaan tällainen nikare tänne voita antamaan makua. Noin. Meillä siinä. Ei varmaan toimi. Minkälaisen SIM-kortin se haluaa? Onko se niitä mikrosimi? Sitten täältä. Laitetaan tällaista hyvää. Tää on mukava kuunnella tätä viihteellä ohjelmaa. Täysin alaston mies käveli Helsingin metrossa. Mielenterveysongelmia ja studiossa Toni Rönnpäri. Hyvin haastiksi tää kyllä tekee. Täytyy sanoa näin. Mä en ymmärrä minkä takia tää... Mistä tällainen jälki tähän tuli? Ja tasan tarkkaan ei muuten ole tuosta paistinpannusta. Oliks meillä kalapuikkoja? Me laitetaan tänne pari kalapuikkoa. Nyt tehdään Tea onnelliseksi. Mä yritän nyt kovasti vatsan kautta luikerralla ties minne onneen. Sitähän tämä on. Mä laitan muutaman kalapuikon tonne vielä. Koska keittämällä tulee parempaa. Iloinen kalapuikko. Ja sit mä teen sen sellaisen jutun, että mä laitan sinne vielä viimeiseksi Saatko sieltä äänet pois? Ettei kuulu tänne. Niin, sitten laitetaan tässä. Ihan vaan tän ruuanlaiton ajaksi. Sitten mun pitäisi muuten se karttiliitin laittaa kuntoon. Tosiaan täällä tehdään nyt tällaista hyvää herkkujen herkkua. Herkkujen herkku. Ton voisi yrittää huuhdella puhtahaksi. Ei siinä ole kuin hernekeittoa vähän semmoista. Siitä ei aitsia pahempaa varmastikaan tule. Tästä. Ja se kello on. Hei, sieltähän tulee salatut elimet kohta. Katsommeko tänään salkkarit? Hä? Kuuliksä?
Vai katsoinko mä tuolta toisesta telkkarista? Sä voit katsella ajankohtaisen kakkosen, mä katson salkkarin. Tai ihan miten vaan. En mä kyllä sitä kattonut aikoihin, että sinänsä ihan yksi saatana hailee sinänsä, mutta tästä me nyt sitten nautiskelemme kohta. Tämähän olisi pitänyt kattilassa siis paistaa, siinä tulee paljon paremman makusta. Nyt ei vaan ollut muuta kuin tää. Nyt ei ollut kuin tämä. Vittu kun olisi sen verran pitkää johtoa, että tähän tulee nimittäin sähkäri käymään jossain kohtaa, että sais hellalle ihan oman tai vielä vähän jöötimpää, että sais niinku tarvittaessa 3 kertaa, tai siis niinku 9 kertaa 16 ampeeria. Kun oikeesti tää hella on vähän semmonen homma, että olisi tommonen yleisilme, mikä täällä nyt on, niin kyllä tää määrä pyörii 16 ampeerilla, mutta ja studio menee 2 kertaa 16 ampeeria tuolla, mutta nythän täällä ei voi esimerkiksi tehdä silleen, että jos meillä on jouluporsas, mikä varmastikin jossain kohtaa taas tänne saapuu. Tai johan tuossa yksi porsas on melkein kalvettu. Kattokaa ihmiset, siellä on tuollainen kraateri tullut. Ja niin pystyis pitää sitten niinku samaan aikaan täällä hellat ja sun muut jutut. Ja näin. Nyt on tää mun mielestä näyttäisi olevan aika kypsää tää jauheliha. Nyt sitä ruvetaan laittaa kiinni ja toi levy laitetaan nyt täysille, että saatais tää täältä porskuamaan iloisesti. Nyt vähän ruiskahti housuille. Vähän se ruiskahti housuille. Tää on nyt tässä. Sitten otetaan tää tähän. Tähän tarttis varmaan suolaa laittaa. Lihalientä ei nyt sit oo. Mut ehkä laitetaan siihen. Nyt saattoi kyllä lurahtaa pikkasen liikaa. En tiedä, ehkä se tässä kohtaa niin meni. Ihan ok sit kumminkin. Sit laitetaan jauheliha tänne. Makaryllin sekaan näin. Noin. Ja sitten mä laitan itse asiassa tähän levylle vielä tän takaisin ja laitan tän nyt täältä päälle. 6:lle. Tää on nimittäin sellainen levy. Semmonen levy, että tästä tulee hyvä. Ja nyt annetaan sen vaan sitten kiahahtaa ja sit kun tää kiahuu sen 15 minuuttia hiljalleen tässä, niin sen jälkeen me sitten lisätään tänne. Me lisätään oikeesti tänne oikeesti 2-3 kananmunaa, niin sen jälkeen pitäisi olla kyllä hyvää. Mä luulen näin. Näin helposti ja yksinkertaisesti valmistuu tällainen herkkujen herkku. Ja varmasti kaikki. Se on ihan hyvän makusta lientä. Nyt annetaan sen hiljalleen siinä kiehua ja herkkujen herkku on valmis.